Silloin kun mä olin nuorempi, niin mä niin kuin vihasin oikeastaan jokaista asiaa mun naamassa. Mä ajattelin, että mulla on liian iso nenä ja liian pienet silmät. Ja mä ajattelin, että mä haluan muokata sit, kun mä oon aikuinen, niin mä aion muokata kaiken ja käydä ottamassa kaiken maailman toimenpiteitä. Nykyään jotenkin, kun on käynyt sen työn itsensä kanssa, että hyväksyy itsensä tällaisena kuin on, niin mä en haluaisi enää tehdä mitään toimenpiteitä itselle. Ja sen takia mua välillä huolestuttaa se, että kuin monet niin kuin nuoret ihmiset lähtee tekemään ajoissa jo